juo ja pissaa. Niin kuin kaikki muut pikkusimasuut. Mutta muuten ne on hienommat, niiden äänetkin on vienommat. Kun ne naukuu nirun narun, lirun larun, pirun parun, kinastellen keskenään kumpi ensin hellimään, pääsee emäntäänsä. Kumpi ensin kellimään, pääsee sylin lämpimään, kainaloon saa päänsä. Kiitoksia. Meillä on, Pentti, me ollaan kaikki, koko porukka, muistettu sua tässä Hyvä, siinä on kassilla. pieni lahja. Kiitoksia. Saat keksiä sille käyttöä. Sitten tässä on tämmöinen kukka. Tässä nyt on väriä, mutta toivottavasti ihan passaa sinun kotiisi. Kyllä löytyy maljako tälle. Kiitoksia. Ja se ei ole hautakoriste sitten, vaikka sinä tuossa välillä jo ajattelit. Eli Kiitos. onnittelut, kaikkea hyvää jatkossakin. Kiitos. Kiitos. Perässä tullaan. Tervetuloa. Tervetuloa. Joo. Kiitoksia ja käykääpäs nyt tähän. Okei. Vai laulettaisiko me vielä? Niin. Mikä biisi? Mikä biisi? Minna aloittaa. Siis ihan synttärilaulu. Paljon onnea vaan. Joo. No niin, okei. Aloittakaa te vaan, niin menee oikea korkeus. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea Pentti, paljon onnea vaan. Kiitoksia. 60 V. Ovat vain numeroita. Joo. Eli siis 20. Niin, nekin ovat numeroita vaan. Hyvä. No niin, Sä oot oppinut joku uuden lauseen lomalla näköjään.